Hei, ja tervetuloa World of Minecraftin Magicans Cookbook. Niko täällä. Hei, ja siitä IP:stä, jossa serveriä oli, niin minä pelailen siellä, mutta en kuvaa siellä siitä syystä, että kaikki materiaalit siellä on viety. Joo. Täällä minä nyt pelailen, ja Let's Playshän pitäisi olla parin minuutin, 10 minuutin mittainen, mutta leikkauksen helpottamisen vuoksi niin siitä tulee maksimissaan 10 minuutin mittainen, sillä ettehän te varmaan haluaa, että niitä tulee kerran viikossa, kun toinen vaihtoehto on, että tulee kerran päivässä. Joo. Niin. Lähdetäänpäs tutkimaan tätä maailmaa. Ketä on katsonut? Mod showcaseini, niin tietää, että tuo on Druidi, tai sitten vaan lukee tästä. tai Druidi. Mutta, kerätään tuossa puuta, että pääsen tekemään hienon talon valmiiksi. Näitähän voi sitten tulla maksimissaan 2 päivässä, mutta luulen, että 1 päivässä riittää. Ihan vain oman itseni takia. Koska minulta kestää ikuisuuksia leikata 20-minuuttinen video. Kun taas 10-minuuttinen video niin menee suurin piirtein yhdessä päivässä, kun taas 20-minuuttisessa voi mennä viikko. Aika iso ero. Katsotaan sitten ihan etymies. Tässä ei tapeta. Joo. Minnes minä rakentaisin minun kotini? Voisi olla hieno maanalainen tukikohta. Aluksi täytyy kerätä puuta. Tietysti minun peleihin hän pääsee, jos on lähiverkossa, mutta se ei ole kovin yleistä. Nimittäin jaan tämän lähiverkkoon 3. Ai! Tämä on päivitetty, joten portti. IP-adressi on tässä näin. Katsokaa hyvin tarkka. Pelimuoto on selviytyminen ja huijauskomennot ovat pois. Mutta katsokaa nyt hyvin tarkkaan tämä IP-osoite. Ja se jaataan lähiverkkoon. 3, 2, 1, nyt. Nyt voit, minä olen vielä hieman kipeä, mutta kyllä tämä huomiseksi on jo valmista, siis tiistaiksi, riippuen vähän, koska minä saan tämän valmiiksi. Tiistaiksi 15.10. riippuen vähän siitä, koska minä saan tämän valmiiksi. Tuolla näkyy tuollaisia torneja, sieltä voisimme käydä sitten etsimässä jotain hienoa, kun aika tulee. Mutta nyt voisimme yrittää kerätä emeraldin keräämällä stackin noita pieniä vitsit emerald sardeja, joita on älyttömät. No, helppo löytää, mutta silti stäkki aika paljon. Meidän crafti tähän näin. Joo. Sitten hakun kimppuun. Start. Joo, hakku. Jos jollain on ongelmia, Nikita, tarkoitan esimerkiksi sinua, niin jos olen kohtuullisella etäisyydellä sinusta, niin voin tulla auttamaan. Mutta Nikita, mä oon tulossa. Olen tulossa. Jos myös tiedätte tästä modista jotain, ja tässä on esimerkiksi Towncraft ja jotain muita modeja, niin voitte tietysti ilmoittaa, että mitä haluatte minun tekemään. Täällä löytyy myös Buildcraft ja tällaista.
Arsenaatikamodista tiedän eniten. Towncraft on hieman vieras, kyllä minä jotain siitäkin tiedän, mutta se on hieman sekava minun mielestäni. Paitsi että se helpottaa kyllä minun esineiden jaottelua tällä tavalla. Ai, se on kiveä, rikkoutunutta ja niin edespäin. Mutta sillä tavalla voin laitella helposti. Tännehän meillä alkaa syntyä pieni luola. Tämä voi ollakin meidän tukikohtamme. Sillä tuolla tornissa on tornin vartija, jonka tappamalla tuhoaa koko tornin. Sitten siellä on miljoona spanneri. Joten ei. Mutta me tarvitsemme tietysti paljon siellä olevia tarvikkeita. Valitsin tämän maailman myös sen takia, että täällä kaikkia ei olla ryöstetty, niin kuin siinä toisessa maailmassa, jossa on mahdoton löytää mitään. Myös sokeriruokoa, koska sitäkin on mahdoton löytää. Joo. No niin. Mitkä tuommoista purtaan kaivosta? Siellä on myös hieman liian paljon väkeä minun makuun. Jos tulette tänne serverille, mitkään ei ole... No niin, nyt on. Mikään ei ole kielletty. Kaikki sallittu, ei sääntöjä. Kriaffaus, varastaminen, kaikki. Paitsi minun tukikohtani. Ainakin tuin. Täytyy ne ratki, mutta tuskinpahan ketään uskaltaa hyökätä minun kimppuuni, koska minä olen aina edistynyt tässä ja minä varmaan rakennan tänne jotain hienoja ja maagisia suojaajia. Miksi tää lagaa näin paljon? Mä nyt lagaa jostain nyt ihan älyttömästi. Seuraavalla katkolla niin... Mä katkasin tän kyllä. Lisäs miten se jumitti. Tässä kestää. Menen vielä nopeasti pois ruudusta, ettei se häiritse teitä. Tervetuloa vaan takaisin ja mäkin katkaisin tuli. Nyt toimii. Ainakin tuli. Joo. No mun hakku katos. Ei se. Technic Launcherin tarvitset Minecraft Forgen, jonka latausvideon aion tehdä tässä. Että tekin löydätte sen. Ja Nikita mä voin tulla vaikka henkilökohtaisesti sinne auttamaan. Ja sitten kun lataatte, hankkikaa Magicans Cookbooks sieltä Technic Launcher-videosta, niin näytetään miten. Ja ei muuta kuin tervetuloa katsomaan. Tänne mukavaa. Hankin tietysti sotavarusteet ihan vain siltä varalta, että joku uhkoo tapella vastaan. Mutta koska Miko ei ole paikalla, sillä hänellä ei ole Minecraftia vielä, niin en usko, että suurta hätää on. Vaikka ei Mikokaan ole varmaan videota, niin viitsinyt katsoa. No niin. Minäpä pystyn tähän. Siistä. Koti. Ja jotain hienoa. Keltainen. Pinkki. Musta. Perttuu pahaa. Mä haluaisin tänne torniin, mutta se saattaa olla vielä aika vaarallista. Mä menin tekemään miekan ja muuten uimmin. Top.
Start. Juu. Niin, miekka. Tehtiin näin. Minua saa myös toki avustaa ja vaikka en paljon kyllä varmaan joukkueeseeni huoli, mutta ehkä joitain hyvin arvokkaita henkilöitä voi tänne tulla. Tärkeintä on tässä tilanteessa saada kaikki nuo tornit tyhjäksi, ettei muuta. Sieltä voi jopa löytyä Arkemakenneen varusteet. Ja jos katsoo modia sitten, voi tietää miksi. Mutta pääasiasta sieltä, pääasiallinen syy siihen, miksi haluan sen paikan, on se, että sieltä löytyy yleensä loitsureseptejä, joita, koska tässä on melkein mahdoton tehdä loitsuja ilman niitä. Mutta ei hätää, no en mä tiedä. Viittinkö minä olla niin ilkeä teillä, että en näyttäisi teille loitsureseptejä. Joo, kyllä mä viitti olla niin ilkeä. En näytä teille loitsureseptejä. Ettepä ainakaan matkin mua. Tai en mä tiedä. No ja näette jos näette. Joo. Lattialuukkoja, niitä nyt tarvitaan. Tässä on myös aloittelijoille kymmeni aitomusmodi. Be happy. If you are happy. Voisin. Stop.